Tässä se on pohja suomalaiselle biotaloudelle, eli metsä, puut. Hallituksen yksi kaikkein keskeisimpiä tavoitteita on se, että me kuljemme kohti biotaloutta. Suomi kulkee kohti biotaloutta. Ja sen keskiössä on tietenkin metsät. Tästäkin rungosta pari tukkipätkää menee sahaan. Niistä tehdään sitten kestäviä puutuotteita, viedään maailmalle. Sitten siellä on pari pätkää kuitupuuta. Ne keitetään selluksi ja sieltä tehdään erilaisia tuotteita. Ja sitten kuoret, purut, hakkeet, ne sitten poltetaan. Ne käytetään energiaksi. Se on se meidän pläänimme ollut 100 vuotta. Sillä Suomi on noussut ja sillä se pärjää jatkossakin. Eurooppaan on tätä meidän viestiämme vietävä kestävästä metsätaloudesta. Sen näytti tuo LULUCF-käsittely ja näyttää vähän tuo RED kakkosenkin käsittely. Siellä ei ymmärretä, mistä tämä kaikki tulee. Me kasvatamme täällä puuta jatkuvasti uutta. Uudistamme metsäämme, käytämme metsäämme. Ja kun 50 vuodessa me olemme kaksinkertaistaneet puun kasvun, niin tätä muuten riittää. Metsät ovat myös keskeinen osa meidän ilmastonmuutoksen torjuntaa. Ne sitovat hiiltä voimakkaasti, vahvasti, niin kuin kaikki vihreä, kaikki yhteyttävä, kaikki kasvu sitovat hiiltä. Eli metsät eivät ole mikään passiivinen toimintamalli, vaan se on aktiivisuutta. Ja jos ei metsissä tehdä hoitotoimenpiteitä, jos ei sillä ole uutta kasvua, voimakasta, vahvaa kasvua, ei myöskään hiiltä ja muita kasvihuonekaasuja sitoudu, se on selvä. Siksi meidän täytyy käyttää meidän metsiämme, jotta me pystymme torjumaan myös ilmastonmuutosta ja pääsemään eroon niistä fossiilisista raaka-aineista.